kuinkahan monta laikkia tähän tulee? 2 päivän päästä. Toivottavasti me saataisiin. No, sun pelistä mä toivon jotain 200. Vai? Miten mä jos... Mä käytin jos mä maksan sitä. Onko tuo kontrolli? Heitä se. Heitä toi kontrolli, niin mä voin kuvaa sun peliä. Ai te? Niin. Toi vitsi. Juokse! Ei se lähti ihan. Kyllä tää aika kauas lähtee multa. Siellä oli yksi tyyppi. Vai näinkö mä väärin? Tuolla oli tyyppi. Tuolla sun sivulla oli tyyppi. Ja saisit jäädä sinne. Sulla on vieläkin se arkku, niin sä pääset tuohon. Ei kannata mennä enää tästä porttiin. Se arkku on otettu jo. Mitä tää? Onks tää nyt hyvä? Mitä tällaista? Pitäis olla jotain eeppistä. Eeppinen väsyntää. Mitä? Se on eeppisin tommosen aseen. No se shotgun. Vastaan. Kato kuinka paljon se eeppinen shotgun maksaa. Ei kun tarvii tiiliä. 200 tiiliä. Äijä sulle, mitä sä luodit? Puuta vai? Joo. Tarvii puuta. Mä en välttämättä tuu saamaan. Ei ehdi. Mä en tuu välttämättä saamaan. Mun täytyy lähteä ehkä jonnekin kauemmin. Mä rikon vaan tätä puuta. Mistä täällä on edes metallia? Siis kiveä. Tossa, ota tota kivi. Hakka. Niin joo. Hakka kiveä. Siitä saa paljon. Hakka kiveä. Mä en etsiä kiviä. Tuolla sun takaa on kivi. Eipä tästä on metallia. Tästä. Tästä ei. Mä tiedän missä on kivi. Tossa. Mä näistä aika vähän. Tuolla oli yksi jättikivi. Yes. Tuolla päin. Sitten käänne. Sinne. Tossa. Tai kyllä jättyy. Okei, se jonkun verran isoa. Mutta en mä kyllä varmaan. Nopee. Saat sen shotgunni? Tai sä tarvit sen shotgunni? Olen valmistellut kaikki tai muuta. Tuosta alkusta saa puuta. Hirveän paljon. Yritän välillä, mä tarvii tiiliä. Tuolla toisella puolella. Sielläkin oli vielä tiiliä niin ihan vähän. No tässä on jotain. Oliks nää jotain viimeisiä sitten? Mä en kyllä tuu saamaan sitä. Oi, niin lähellä. Vessanpönttö susta. Oliko se 200 vai 200? 200. Oliko? Yes! Saa. Ei saa shotgunni. Ne. Onko se eeppinen? On. On, niin. Mä luulen, että se olisi vaan ollut rane. Se stormi muuten tulee. Mä tarvin rakseja. Sulla on 200 ja se stormi tulee.
solona on helpompi pelaa kuin duona. Kun ei oo ketään, se vaan outo. Tää? Kuvaaks? Mä kuvaan koko ajan. Mut kuuluuko se jotain ääntä vai? Kuuliko jotain ihme kääkääntä? Ei. Kuuliko jotain semmoista kääkääntä? En. Kuulitko sinä? Kääkää. Kippeli. Mä kuulin semmoista. Kippeli. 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 Miksi sä lähti musiikkiin? Painele karvaisi. Mä kerran voitin Allulle kruunuvoito, tiesiks? Allu oli vaan... Ei sä voitit! Sitten tokapeli. Sä voitit kruunuvoito! Hyvä, mä tapan sut! Allu näkee, kun se tulee mun yksilöä. Onko se hyvä vai? Hei niin joo, mä voin kysyä jos halu pelaa. Huono. Ai, minkä? Hei muuta tossa oli silti. Ai niin. Ai kysy jos se haluaa pelaa vai? Niin. Yyppinen pisto. On 12 tyyppiä. Missä sitten? Tuolla. Ei täältä. Vähän lennetään. Hei. Damn peoples. Tässä on loputon tänne. Niin onkin. Se on aika hyvä. Koska miten tohon niissä voi olla loputon panosta? Ei Star Wars Seasonilla ollut mihinkään aseeseen. No ei edes voi olla loputon panosta mihinkään aseeseen. Täällä on 10 tyyppiä jäljellä. Tästä tiibot. Ei. Mitä? Se on niin lähellä. Miksi tota edes pitää lataa? Sitä saa lataa eiks niin milloin haluu? Tota ei vain koko ajan pakko ladata, eiks niin? Vieläkin jalkaa. Ei. Eiks niin tästä ei tuu mitään hajupommia? Ei se ole ei se ole hajupommi, se on pierupommi. No kyllä sitä voi sanoa hajupommiksi. Mut se on yleensä pieru. Ei. Ei. Se on niin nopea peruna. Se vaan juoksee sua pakoon. Miten sulla on kultainen? Milloin sä oot mukaan saanut kultaisen? 5 vuotta sitten. Eikö se laskenut? Tää? Eikö se laskenut? Ei. Niin nää kaikki paikat alkaa olla niinku raksatut. Tuolla on tähdelle. Siis tää tähdelle lentää niin 5 minuutin välein. Fortniteissa. Siis oikeassa elämässä 5 minuutin välein. Ei. Fortniteissa oli mun mielestä outossa. Mä en muista oliko se. 2 sekunnin välein. Mun mielestä Fortniteissa oli. Hää? Mitä? Tästä on. Ei Onko se tuolla puussa? ole. Peruna! Mistä on näitä? Oh, toi asia on tosi hyvä. Tää asia on tosi hyvä. Näitä outoja jäätävä outoja. Oliko mulla Mä näin yhden tyypän. onko tuolla? Siinä. Oo! 4. Se tuli headshotin heavy sniperilla. Ja nyt sillä ei oo edes koko sildi. Niin mä vedin siltä 60. Ei sä voit ottaa vaan tosta 40 ja sit... Minne se ampuu? Miksi se on? Se on siellä takaa piilossa. Se yrittää kämppiä.
Sitä peluttaa niin paljon se camping. 9. Se on tuolla. Sulla ihan vieressä. Vedä shotgunilla. Täällä on nopeasti. Siitä loppuu tyyliin panokset kohta. Oh no. Hei vitsi, se tulee. Ota shotgun, se on nopeampi. Siis ampumaan. Ei kun se on siinä. Tai tää on kyllä nopeampi ampua. Oi! Sun pitää nyt hingaa ylös. Roketti. Vedä aika peppu. Tee Peppu. No sit se on pekki. Pekki. Mikä on mutti Tekki? Sun peppus. Uuden nimen niin Pepu. Pekki Peppu. Ai mitä sä vaihdat shotguniin? Tähän näin. Mutta on hyvä, ei kokki. Oho. Tässä on jonkun näitä raketteita. Äijä, kenelläkään ei oo niitä hanskoja näin. Tyyli. Koska jos sä voitat tän, niin sit pelataan seuraava peli. Ja se on kamullakin 6 tyyppiä. Niin. Sun lisäksi 4 tyyppiä. Matti Rogeen. Nyt et kuole. Tai muuten mä tapan. Ok. Mutta se maa. Yksi juttu. Älä kuole. Ok. Joo. Se on just siinä rajalla. Koitan selviytyä. Mulle. Ammu siihen. Se räjähtää siihen. Se vetää... Ei, se ei tippunut. Oi, mä joku ampuu sua sivulta. Äijä, se stormi jäi siihen. Onko, lähde vetää. Se on 47 sekkaa aikaa. Onko sulla vähän aikaa? Kannattaa lähteä. Toinen tyyppi. Se on sun takaa. Vai tuo? Se ampuu tuolla toisen vuorolla. Joku ampuu roketin. Se onko tänne? No kun mene nyt sinne, lähde täältä. Sulla on 16 sekkaa aikaa. 15.